rankempaa huumoria, no ja. Niin. Game setting, start game, mulla on kaikki täällä. Joo. Niin on mullakin. Mulla ei. Eikä mulla. Eli kiroillaan niin perkeleesti. Kai me ollaan kaikki karriereita ilmeisesti kuitenkin. Mitä ollaan? Noita carriers. Ei ymmärrä. Joo. Teammate joined. Ai Reijo on supportti vai? Mä oon Joo, varmaan mä oon kans. assault. Mä oon supportti kans. Match start. Hyi Catch vittu your old tätä teammate. senssiä, mitä vittu. Egnest 2. Egnest 1. Loppuin jetpackista tehot saatana. Noniin, Mä en kyllä. kontrollista. Tai se on luokan mukainen ability. Kontrollista aina. Mä oon nyt yksinäni täällä. Voi en olekaan. Joku muu tuli mukana. Mä Tätä menen kyllä Egnest jäykältä. 1. Ui vittu! Saatana! Joo, totta kai. Okei. Oi saa. Ai vittu! Heittääks toi T-Rexi saatana paskalla vai mitä toi tekee? Mitä vittu? Noniin! Ai saatana! Tulkaa nyt joku saatana auto. Kuolin. Noniin, hyvä kiitti. Oi! Oi! Tuloo T-Rexiä kylmiin. No mulla on just T-Rex tappo. Tätä on kusinen peli. Oi vittu. Player needs revive. Come in, come in. Oi vittu. Hei! Missä se yksi oli? Hiilatkaa nyt saatana. Mä voi vittu. Ei vittu! Niin vittu mä lensin. Samanlainen mekaniikka. Sain sen alas. Hienoa. Oho! Mut maukettiin ilmaan. I can use some backup right now. No! Vittu. Fight to survive! Tätä povia saa säilyttyä mistään. Kyllä. Hyi vittu, tää on kavala paska. Matkalla. Oi helvetti kun noita raptoreita nyt tulee. Niin no mutta kun sieltä pitäis käydä noukkimassa noita munia. Oho. Mitä vittua tapahtuu? Aha. Vittu. Mikä toi sininen salama on?
Aivan. Joo. Oi vittu. Noni. Onks tässä friendly fire? T-Rex egg has been taken. No, vittu. Vittu mun kimpusta. Se oli mulla kannossa se muna. Player needs revive. No niin, täällä näin. Joo, mä oon tulossa. Tossa on toi muna. Mä oon tulos. Thank you. Ottakaa Noniin, nyt joku... mulla on muna. Noniin. Minne se pitää palauttaa? Return eggs tänne näin. Tonne. Mä oon ehkä paras kantamaan meistä, kun mä oon... No joo. Eikä mullakaan. Mä en tiedä onko mulla. Mistä sitä käytetään, jos on? Ei, kun siis se on vaan pelkästään assaultilla. Niin joo. Mullakin on assault, eikä mulla mitään vitu jetpackia. No, Sä et vaan... Ei perkele, mistä mä puotan tän? noniin. Tappakaa ne, mä juoksen sitä Ever go. munan palautusta kohti. Mistä napista se Sain jetpack, kuka tulee? Kontrollista. Vasen kontrolli on mulla ainakin. Mä laitoin Tuonne Crouchin palautetaan. kontrollin kyllä. Niin. We do. Noni, egg captured. Tää on vähän huono pelimoodi kyllä. Noniin. Vittu. Tää on vähän huono pelimoodi kylläkin. No siis, ei nyt kauhean hyvältä vaikuta. No kun tässä oli me pelattiin... mä en muista kenen kanssa. Ui vittu, haulikko on hyvä. Putoo yhdellä laukauksella. Ainakin melkein. Noniin. Oh fuck. Nyt tuli kuolo. Tappakaa toi T-Rex niinku helvettiin. Fuck, tappakaa se! Yes. Ei, mut vietiin ilmaan. Mitä vittua täältä tapahtuu? Fight to survive! Pteranodon tulee. Oi vittu. Kuolkaa. Lentävä paskainen otti mut tonne ilmaan. Ja tiputti mut ja mä melkein kuolin. Perkele. Taas mä kuolin. Taken. Tulkaa mua vastaan. Tullaan. Oi saatana, täällä tulee meinaa sitten ihan niinku... Mä oon vaan täällä lähtöpaikassa, niin Sefyri, sä oot mua kaikkein lähimpänä. Redi on täällä just juoksee ihan mun eellä. Joo. Mulla on yksi Raptori on perässä. Fuck! Kohta se kuolee. Fuck! Yes!
Jes, noni. Nyt vaan äkkiä tonne palautuspaikalle. Kellä se muna on? Tän taaksepäin, toiseen suuntaan kokonaan. Näyttää tekstiä. Return eggs lukee tuolla. Tuolla. Mäkin olin menossa vikasuuntaan. Hyvä. Mä menin active eggiä kohti. Ei. Ei. Etkä pysty juoksemaan myöskään. Oi vittu, uusi teeksi. Killed by raptor. Ei vittu! I can use some help here. Yeah, I can use some backup right now. Egg captured. Last egg. I can use some help here. Tässä on maailman paskin peli. Vittu! Ei oo maailman paskin peli. Do you wanna know what is? Kaksi maailman paskinta peliä, mitä on nyt pelannut tässä 2 edellisessä striimissä. Noniin, hyvä. Tää tuntuu mestariteokselta Right to Helliin ja Jussi, tutko ressaamaan? Joo, mä oon koko ajan tulossa. Sain tommosen noston. No niin. Raptoreita selässä. onko se muna missä? Yksi on palautettu, yksi on jäljellä. Niin, mutta mihin se jäi? Mä palautin sen. Ai, Last egg remaining tuli sen jälkeen. just. Mutta ei missään, ei nyt näy enää... Egnestia. No, meidän pitää todennäköisesti palata meidän sinne beissiin. Se Mä voi löysin olla. autorunin. Uusi T-Rex on tullut areenalle. Ei Tossa se kun on kiviä se heittelee. muni. Nyt sattuu. Oi vittu! Raptori. No voi. Never girl. Tullaan. Ei mä tipahin. Mä ressaan jotain tässä yhteydessä. On tulossa ressaamaan sua, jos pääsen. No voi vittu. Raptoreitakin niin perkeleesti. Ei vittu, se söi mut. Otti mut suuhunsa toi reksi. Tuli instakilli. Kohta loppuu paukut mulla tästä konetuliaseesta. No niin. Hyvä, T-Rexi on alhaalla. No, Mulla on yksi lipas enää jäljellä. No on se nyt saatana, menkää nyt pois siitä. tulossa. No. Vittu kun ei osu. Noni. No, come on. Tullaan, Tää tullaan. Yes, turhaa sain. klassilta kyllä. Ei tässä ei hirveä hiilata ketään, kun kaikki kuolee niin vitun nopeesti. Ja sit jos vittu! yrität hiilata, niin mobit on edessä ja sit sä teet vaan damagea niin. No, vittu. Missä se No, menee? helvetti! Halp. Tuolla. No kiitti vaan, saatana. Mä käyn ostais vähän parempia aseita. Tulkaa tänne Aisen luo, täällä on tää beissi. Jaa, no.
Severi onkin jo täällä. Jaha, fight to survive. Niin kuin mä kuolin. Noni. Eiks täällä ollut... Ei ollut konsoleita ollenkaan, että ottaa uutta kamaa. Vittu kun tää lataa hitaasti. Taas uusi T-Rexi, voi vittu. X remaining 2. Mutta missä vitussa ne on ne... Mistä ne pitää hakea? Saak jostain lisää paukkuja muuten? En tiedä. Mun on nimittäin paukut aika vähissä. Tästä pelimuodista en tiedä, se oli se ainakin se... Yksi moodi mikä oli, niin siinä tuli... Vittu! Niin, että jokaisen wavein jälkeen sä pääsit tonne tukikohtaan takaisin ostamaan tavaraa. Valin! Mut eiks täällä sitten oo saatana... No kuolemalla ainakin saa. Joku otti munan. Joo, täällähän on saatana näitä... Ui saatana. Mullakin kävi noin aikaisemmin. Tullaan. Ei vittu! Perkele. Rexi on melkein kuollut. Ei vittu! Taken. No. Missä on Mä oon Rexin suussa tällä hetkellä, mä ammun sitä. Auttakaa! Tulossa. Millä mä pudotan tän vitun munan? Mä jäin jumiin. Fuck. Tällä munallakin pystyy tappelemaan. Egg dropped. Mm. Egg taker. I need backup. Noniin, missä se oli se? Tuolla. Täällä. Meneeks? Ehdotuksia, miten pääsee irti, jos on jumissa. No. Tiiä. Missä sä oot jumissa? Toi Rexi punttas mut tänne vitun puuhun. Kato siellä. Mä en pysty muuta kuin kääntyilee. Tai ammut. No mä en saa ammuttuakaan ei vittu! Jos toi Rexi tulisi tappaa mut. No, ainakin mä voin ampua sitä suojassa täällä. No voi helvetti! Mitä vittua näin? No nyt se tuli syömään, mutta mä pääsen täältä pois. Älkää tappako Rexia, antakaa sen tappaa mut. Mä tapan sitä tässä samalla, ammun sitä perseeseen koko ajan. Tapas nyt mut jäbä. 16 eloa. Teammate down. 0. Dinosaur down. Noni, älkää ressatko mua tästä. Mulkut. Joku tulee kuitenkin kohta ressaamaan, sit mä oon vieläkin jumissa täällä. Player needs revive, I'm coming! No! Kelle se mun... No ei. Mä sain level 2. Mäkin on level 2. Mä oon level 3 jo. Teammate down. Täällä on muuten joku toinen pelaaja. Killed by Ram. I can use some help. Elikkä tää on niinku Joo. I can use multiplayeria. some help here. Täh? Mitä Kill by Ram? RHAM. Oli jonkun pelaajan Täällä- nimi. Mhm. Ainakin Wow. niin se sanotus. Tai sit se on vain joku buginen nimitys T-Rexille koodissa. Teammate down. No! I'm coming, Jussi. Ui vittu, se heitti mua kivellä! Juokse mua kohti, niin saat helaa. Ei. No.
No, stop. No. Se haluu nyt mut kovasti jostain syystä. Onks kellään munaa? No. Onko jollain muna? No ei mulla ainakaan. Noni. Mikähän tää ase on? Tää ihme vinkupaneeli. Jaa, se on teleportti baseen. Mikä ase? Mikä sun oli Vitosesta passi? saa tommosen ihmeen tietokoneen käteensä. Pitää nappulaa pois kauan, niin teleporttaa baseen, missä on aseita. Okei, katsotaas. Mäkin käytän. No aika pitkään saa käyttää. Se ei oo niinku get out the jail free cardi. Joo. Ei vittu. Niin, kato, mun oli joku kimpussa, niin mä en saanut käytettyä sitä. Dinosaurs win! Olin kyllä ihan vitun credit to the team. 71 tappoa. Jussilla Joo, 98. Mä olin meidän tappaja. Joo. Mä vaan yritin hiilata kaikkia, mutta se ei oikein onnistunut. Mä otan kun toisen klassikella, niin vähän enemmän Hei vittu, tää on kyllä kauheata paskaa. Pitäisikö mun koittaa olla Dino? Pitäisikö mun koittaa olla Dino? Mä tuun Jussi sunkaan Dinolle. Ollaan Joo, kaksistaan kaksi. mä oon Dino. Mäkin otin Dinon, voi vittu. Ei, et sä voi ottaa. Mä otin ennen jo. Otettiin jo. No mä kerkesin ottaa, kun mulla tuli spectate jostain syystä. M:stä tai N:stä pystyy vaihtaa, että kumpaan tiimiin menee. Sit kun on valinnut hahmo. Mä menen sitten tonne Carrier-selle tai Leffan kanssa. Match start. Protect your egg. Onko tässä Assaultissa jotain erikoista tietää? Taking fire. Vittu, tää on kauheeta paskaa. Kontrollista. Aha, Zephyri on Vitu hitaasti. vai minkä? Ei toi kyllä mikään Stegosaurus ole. Nyt on pieni buginäköjä. No, Toi Jetpack ei toimi. ootas. Mulla vaan heilahtaa ruutu tolleen pikkusen, jos mä panen tota jetpack. No joo, mutta Miten tälleen hyökätään? hyökkäsit mun kimppuun, saatana. katoppa meikäläisen striimiä Miten nopeasti. vittu? Okei, ehkä ei nyt Dinona olla. Miksi täällä edes tehdä mitään? Pystyy. Miksi tää tee mitään? Ei, Pitää älä pitää kiinni taluta mun vihuun. päälle. Perkele. Redilla tuli T-Rexin hahmo Paskaa. todella epämuodostuneena, mut silloin ton support-klassin skini päällä. Sullakin on support-klassin skini. Ei mitä vittu, kato. Leffan ruudulla minä. Hetkinen, munhan pitäis vissiin niinku... Niin siis, mulla on niinku ihmisen tekstuuri, mutta T-Rexin modeli. Ne. Mitä vittua? Revyvetkö mut? Helvetti mikä peli. Jaha. Otin uusi modi. Toi kyykkäs nyt jostain syystä. Siellä oli Joo. muitakin tekstuuriongelmia. Joo. F4, toggle ready. Ready. Olkaa muutkin nyt valmiita. Klassia. Ready? Ready. Pistä ready. Juu, siis mä olin klassivalinnassa vielä. Dinos incoming! Slaughter them all! Okei, nyt ei kaptureta munia. Toi ei antanut mulle muita vaihtoehtoja kuin support classin. Ei mulle. Sieltä tulee eka. Hei, joku jo pureksii mua Ei vittu, tollanen saatanan pieni! Tohon osu millään! Käytä sitä rynkkyä. No. Roar! No!
Saatana! Tuu tohon. Lentävä sittiäinen. Ammuin lentävä sittiä se haulikolla ilmasta. Once in a lifetime osuma. Se vittu. Noi vittu miniotiäiset, saatana! Noni. No vois perkele! No! Jaha. Ja taas fight to survive. I'm dead. Oho, mitähän mulle tapahtui? Hidastu ihmeellisesti. Joo, sama. Siis se oli toi mun kuolemis dramaattinen hidastuminen. Saatte hetken hidastuksen näköjään, jos joku kuolee. Level 4. You will spawn next round. Oh. Vitun miniotukset. Mikä tää hidastus on? No aina kun joku kuolee. Jaa, Joku meistä. joo. Dramaattista. Teillä on noita lentäviä kimpus joku 6 tossa. Ho! Jaha. Mä oon viimeinenkö? Joo. Joku osu yhtään mihinkään, kun pelannut aikoihin FPS. Mä veikkaan, että Oi tässä vittu! ei ois Kuolin. välttämättä kannattanut Noniin. jäädä tohon keskelle tota hiekkametikköä, vaan mennä johonkin seinään vasta. All players have... Miten mä mukaan on kaikkein paras tappaja? No kun sä räimit ihan joka puolelle. Käytitkö sä kertaakaan hiiliasetta ees? En mä tiedä. En mä tiedä. En kai. En kai. Haulikkotaktiikalla vaan, niin ei siinä mitään. Mäkin tein selvästi jotain väärin, kun ei vittu saa mitään aikaiseksi. Paska peli vittu. Ehkä mun pitäis olla assaultti kuitenkin. Katot, Se ei voi valita. kun ei saa muuta kuin ton... Ootas. Joo. Mä katon jonkun toisen. Toi oli Mulle Slaughter. ehkä sopis assaultti paremmin, koska mä vaan ammun. Survival vois olla kans ihan... Vaihdetaan moodia. Joo. Jos jotakin hyvää täytyy tästä sanoa, niin on se, että ainakin toi serveri toimii aika hätäisesti. Milläs mä saan muutettua omaa Steam-nimeä, niin mua vähän ärsyttää toi Jussi.tielinen. Ihan optionsseista profiiliname. Se vaan profiili. Mä lopetan. Hei, mä kuittaan tän pelin, mä käyn. Ei tarvi vaihtaa kuitista, jos se vaihtuu automaattisesti. Eikö? No mut sit mun täytyy kuitenkin käydä pelistä pois. Hei, mä oon Ei näköjään tarvii. kuten Spectatorissa nyt. Täytyy, niin, mun täytyy vaan alt-tapata pois. Niin. Mm. Joo. Kyllä se sitten päivittyy. Jos ei instanttina, niin varmasti seuraavaan rundin alkuun. Joo, mistä? Activate the generator to begin. Mistäs vitusta täältä löytyy? Sitten vitusta ei saa tätä liettäkin. Miksi mulla on joku pistooli? No koska tässä täytyy ostaa tavaraa. Okei, eli voiko sitä alkumestasta ostaa? Voi. Nyt vasta. Kun on generaattori takaisin. Weapons lukee tuolla kartalla. Niin lukee, ja on. No vittu, sehän hyödytti tosi paljon.
Mistä vitusta se täältä löytyy? Takaa tulee jotain. Juhe, se oli lefa. Kattelin vaan karttaa. Tossa on profile name. Mm-hmm. No niin. Eetä kun painaa tässä konsolilla, niin se alkaa ton ostomesta. Siitä 1000 Dio. krediittiä. Sulle ei saa vielä yhtään Mä oon nyt näköjään spectateina sitten. Otetaan uusiksi. Paina N, Jussi. Cover this area. Noni. Mistä saa ostaa aseita? Täältä. Mut sulla ei oo rahaa, niinku eikä vissiin kellään muullakaan oikein vielä. Pitää vissiin tappaa, eikö? Ja näynkö mä nyt millä nimellä? Vielä vanhallasi. Okei. Toistaiseksi. Täytyis Eikö se päivitys siinä vaiheessa, kun vaihtuu mappi tai jotain vastaavaa? saattaa olla. Tai Tai sitten mun sitten- täytyy... Mene loppuun takaisin ja tuu uudelleen. Joo. No itse asiassa hei, tehdään näin. Tehdään näin. Mä potkasen sut pois ja sitten... Ei mulla näkyy vielä täällä vanha. Mä lopetan tän koko peli ja käynnistän sen uudestaan. Ei kun täällä näkyy nyt jo sagit. Just vai... Just... No joo, ei siinä. Toi nyt käynnistyy nopeasti. No niin. Nyt mä laitoin sulle sen kutsun.